Tervetuloa Niiranen ja Marjo Korpi ohjelman pariin. Minä olen Santeri Marjokorpi, uusi tielehden päätoimittaja. Vieressäni on Niirasen Miikka, kansalaitosopiston apologielinen vastaava. Tänään meillä on sellainen teema, jota vähän jo meidän aivan ensimmäisessä jaksossa sivuttiin. Eli puhutaan uusateisteista, jotka ovat yllättäen kiinnostuneet kristinuskosta. Tästä on tullutkin vasta eräs kirja, jota Mikka voisi vähän esitelläkin tähän alkuun, mistä kirjasta nyt puhumme. Joo, tämmöinen kirja kuin Justin Brierlin, joka on siis kirjan kirjoittaja, ja pitäisi tulla ruutuun kuva jossain vaiheessa. Kirjan nimi on semmoinen kuin The Surprising Rebirth of Belief in God. Uh, why New Atheism Grew Old and Secular Thinkers Are Considering Christianity Again. Lyhyesti siis, että miksi uusateismi vanheni, ja, ja, miksi sekulaarit ajattelevat uudelleen harkitsee kristillistä uskoa. Kiinnostava otsikko. Lähdetään vähän pureutumaan sitten teemaan, että mitä tässä on taustalla. Voitaisiin lähteä liikkeelle varmaan itse uusateismin käsitteestä. Mitä se oikein oli? No uusateismi oli, ei enää uutta vaan, mutta aikanaan oli kyllä uutta. Se on tämmöinen liikehdintä, joka syntyi äh, tuossa tota 911 näiden terrori-iskujen jälkimainingeissa, jolloin tota, äh, islamistiset terroristit iski New Yorkin kaksoistorneihin, jotka romahti, ja sit sen seurauksena sitten Yhdysvallat aloitti kaksi sotaa Lähi-Idässä, Irakissa ja Afganistanissa. Ja tota, siitä sitten tämmöisestä kulttuurien törmäyksestä, jota, jota tota, silloinen presidentti George W. Bush meni onnettomasti kutsumaan niin vielä ristiretkin nimityksellä yhden kerran ainakin, niin, niin syntyi tämmöinen niin kuin uusateistinen liikehdintä, jonka kärki oli nimenomaan kristillisessä uskossa ja sen, myöskin niin kuin sen poliittisissa vaikutuksissa, erityisesti Yhdysvalloissa, mutta myös muualla länsimaissa. Ja, ja he kritisoi noin uskontoja noin yleisesti, mutta oli kyllä selvää, että kristinusko heillä erityisesti oli – oli tähtäimessä, vaikka islamiaakaan ei, ei säästelty. Erityisesti Christopher Hitchens taisi olla erittäin niin islamkriittinen ja kannatti itse asiassa Irakin sotaa aika niin kuin, näistä muista poiketen. – Ketä nämä muut on, kun tässä jo Hitchens mainittiin, niin ketkä ovat näitä uusateisteja, heidän kuuluisimpia edustajia? – Joo, he, heitä oli tietysti monia, mutta ehkä varmaan tämmöinen, niin kuuluisin nelikko olisi tämmöinen ikään kuin äh, ilmestyskirjan ratsumiesten mukaan nimetty, nimetyt neljä ratsastajaa, eli Richard Dawkins, Uh, jolta on suomennettu Jumalharhakirja, se oli se kuuluisin näistä kirjoista. Uh, sitten Christopher Hitchens, jolla myös on suomennettu että Jumala ei ole suuri kirja. Uh, molemmat on näistä itsekin lukenut. Sitten Daniel Dennett, Lumous murtuu ja Sam Harris, uh, Letter, Letter to a Christian Nation, en ole ihan varma, onko se suomennettu. Voi olla, on, on myöskin, mutta erityisesti Amerikan kontekstiin kirjoitettu. Mutta tämmöiset kaverit, jotka edelleen vaikuttaa siis julkisessa keskustelussa joka tapauksessa, vaikkakin pienentyneellä megafonilla voisi näin sanoa. Miten heidän ajattelua voisi kuvata lyhyesti? Tai mi, mi, mikä siinä on se kritiikin substanssi sitten? No, no ehkä sitä voisi kuvata just sillä tavalla, että se substanssihan on varsin kevyt. Ja, ja tämä oli siis aika monen niin kuin, äh, kristityn vastineiden kirjoittajien niin kuin, äh, perus, perusväittämä oli tämä, että siis uusateismi oli, oli, oli todella kevyttä. Ja, itse asiassa tota, Jari Jolkkonen Suomessa ajan, kirjoitti nimenomaan niin sellaisen kirjan, Nimeltään ikävä vanhoja ateisteja, mikä hyvin niin kuin summaa sen ihan maailmanlaajan tuota, ää, asenteen. Eli siis uusi ateistin, ateistin filosofinen panos oli niin kuin todella köykäinen. Ja kyllä, sen huomaa, jos vähänkään on niin teologisista asioista perillä ja lukee vaikka Jumalan harhaa, niin siellä on ihan alkeellisia virheitä niin monen paikoin. Siellä lainataan lutteria ties mistä lähteistä, jota ei enää olemassakaan internetissä. Ja Hebrealaiskirjettä väitetään Paavalin kirjoittamaksi ihan niin tuosta noin, vaan vaikka kirjoittajaa ei mainita ja jotain tämmöisiä, niin kuin, siis, mutta myöskin ne, niin ne itse argumentit, joissa niin kuin, pyrittiin osoittamaan, että Jumalaa ei hyvin todennäköisesti ole olemassa, niin, niin ne on niin kuin, pilkottu palasiksi eri uskonnonfilosofien toimesta erityisesti. Et, et, tämä niin kuin, ilmiönä, jotkut sanoivat, että tämä oli, niin jot, oli suoranainen suorana Jumalan lahja kirkolle, koska tämä aloitti tämmöisen apologian muoti mistä itsekin voin sanoa, että olen saanut paljon ja, ja tota, vähän itsekin olin kyllä jo apologeettisesti harrastunut, mutta se ikään kuin herätteli uudelleen vielä tämä uusateismi-ilmiö, kun se Suomeen sitten myös rantautui. Ja varmaan maailmankatsomuksesti voi sanoa, että nämä uusateistit olivat aika paljon sellaisia valistuksen perinteistä ammentavia, jotka pyrkivät hyvin materialistiseen ja rationalistiseen maailmankuvaan, että, että se oli juuri se luonnontiede, minkä alueella sitten toimittiin. Joo, nimenomaan, jos, jos, jotakin substanssia sieltä lähtee hakemaan, niin se ehdottomasti se oli niin, että mutta karkeasti, että tiede, luonnontiede erityisesti on ateismin puolella uskontoja vastaan. Se oli niin kuin se, ehkä se aivan ytimessä oleva oleva väite, mihin sitten Breyer itse asiassa kirjassa myös tarttuu, niin mielestäni varsin tehokkaasti, mutta se oli, se oli varmaan tällainen niin kuin se, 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 pääasiallinen ponnahduslauta. Tiede, tiede viittaa ateismiin on heidän niin kuin, väitteensä. M mitä kohtia kristiuskossa erityisesti sitten kritisoitiin? Tuota, minkälaisia asioita nosti kristiuskosta esiin? No, Varsin monenlaisia. Et, et, tota, Yksi perinteinen tietysti, missä varsinkin Richard Dawkins biologina on, on, on kunnostautunut jo paljon tätä ennen tätä 2000-lukua, oli tota, tietenkin kreationismin kritiikki ja, ja, ja älykkään suunnittelun kritiikki. Mutta voisi sanoa, että se laajeni tässä usateismin aikana niin kuin pal paljon myös muuhun. Eli tota... Äh, Dawkinsilla itsellään oli aika keskeisessä osassa nämä niin kuin vanhan testamentin veriset kertomukset niin kuin Kananenmaan vallotuksesta ja, ja niin kuin julmilta näyttäviltä yhteiskunnallisilta rangaistuksilta ja tämän, tämän tällaista. Aika niin kuin, siis niin kuin pitkään keskustelut aiheet tietysti niin kuin kristittyjenkin parissa. Et ehkä se oli myös tämmöinen moraalinen kritiikki oli olemassa siinä uusateismin liikkeessä. Ja, ja totta kai siis se niin kuin, myös tämä niin poliittinen aspekti, kun Amerikassa nyt sattui olemaan kristillisen oikeiston suosikkipresidentti silloin vallassa, kun nämä sodat aloitettiin, niin, niin tota, se on antanut semmoisen ponnahduslaudan, mikä on jälleen kyllä toisaalta myös niin kun, yksi ateismi, ateismin kritiikin niin kun, kestoaiheita, mutta että totta kai se oli niin kun, enemmän pinnalla se, siihen aikaan. No joo, tässä on nyt puhuttu että tästä uusateismin sisällöstä, mutta jos tullaan tähän päivään, niin Mikäs tilanne on tällä hetkellä sitten uusateismin suhteen? Onko sillä vaikutusta? Miten sä itse ajattelet tästä tämän päivän tilanteesta? Silloin kun mä olin nuori opiskelija, niin silloinhan kaikki luki näitä kirjoja, mutta miten, miten, miten tänään? Kyllä se on romahtanut se suosio ja osaltaan se on romahtanut niin tämän uusateismi-liikkeen tai ateistiliikkeen niin sisäiseen riitelyyn. Me en muista, käsiteltiinkö me siinä ekassa jaksossa tätä, mutta tota, siellä on ainakin tämmöinen lentävä lause meiltä. En muista enää keneltä se alun perin petäsi, peräsi, että internet on paikka, jonne uusateismi kuoli, mikä lainaa siitä heidän piirissä olevastaan lainauksesta, että internet on paikka, johon uskonto tuli kuolemaan, niin kävi vähän päinvastoin. Mutta että se riitely oli, tapahtui jotenkin melko pian sen jälkeen, kun tämä niin kuin ateismi, yhteiskunnallinen liike niin kuin lähti – lähti nousuun. Eli siellä syntyi esimerkiksi tämä niin Ateismi Plus niminen liike, joka halusi, että ei, tämä ateisti liike ei saisi olla pelkästään jumalauskon kieltämistä, vaan se pitäisi olla joku positiivinen sisältö, eli ennen kaikkea niin kuin moraalinen varmaan politiikankin parissa. Ja tähän se näyttää siltä, että se sitten kytkeytyi tämmöisiin niin kuin nykyajan kulttuurisotiin, joissa niin kuin feminismi on esimerkiksi keskeessä osassa. Ja, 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 kävi niin kuin monella muullakin yhteiskunnan alueella, että tota, tämä niin tuli veden jakajaksi, tämmöinen postmoderni ajattelu ennen kaikkea. Ja myöskin sitten tällaiset ihan perinteiset niin kuin skandaalit seksuaalisuuden alueella, että eri johtohaamoja syytettiin sitten tota, joistakin niin kuin ahdistelusta tai muusta tämmöisestä. Ja tietenkin he kiistivät sen, mutta joka tapauksessa se, se hajosi sitten pikkuhiljaa tämmöiseen sisäiseen kiistelyyn tavallaan voi ajatella, että toi aika on myös muuttunut jonkin verran, että yhä enemmän meidän kulttuurissa on vallannut tämmöinen postmodernin ajattelu jossa tämmöinen rationalistinen ja materialistinen tulkinta ei kovin hyvin pelaa yksin sen kanssa, Sitten enemmän se on semmoista subjektiivista ja vähemmisten asemaa ja muuta tämmöistä valtakysymyksiä korostavaa kuin jotain niin kuin tietoteoriaa tai, tai tämmöisiä metafyysisiä kysymyksiä, että onko Jumala olemassa. Että se keskustelukin on siirtynyt vähän eri tasolle tavallaan ja myös uusateismi ei, ei, tässä ilmapiirissä ehkä sillä lailla niin helposti pysty elämään. Et jos miettii vaikka raamattukeskustelua, niin silloin kun mä olin nuori, niin se tosiaan oli aika paljon tätä, että no tämä kreatiivismi oli yksi teema, mutta ylipäätään raamatun luotettavuus oli semmoinen, mistä väännettiin peistä ja, ja sitä, että kuinka luotettavia vaikka evankeliumit on, mutta mun Fiilis on se, että jos puhutaan ihan populaarilla tasolla, niin tänä päivänä ne kysymykset on vähän erityyppisiä. Että enemmän ihmiset kysyy sitä, että onko raamattu hyvä kirja, että onko, miten nämä orjuus- ja seksuaalivähemmistöet ja naisen asema ja tämmöiset kysymykset, jotka on kaikki tavallaan vähän niin kuin moraalisia kysymyksiä, sopii tähän postmodernin kysymyksen asetteluun, mutta ne ei ole, ei ole ehkä kuitenkaan sitten semmoisia, johon, johon nämä uusateistit niinkään, niinkään panosti. Ja ehkä myös voi sanoa, että semmoinen muutos on tapahtunut niin kuin luonnontieteestä humanistisiin tieteisiin. Jos uusateistit kritisoi raamattua luonnontieteiden pohjalta, niin nykyään sitten ehkä enemmän kritisoidaan joidenkin humanististen teorioiden valossa sitä esimerkiksi patriarkaaliseksi tai kolonialistiseksi tai heteronormatiivisuudeksi. Tai mitä nyt keksitään näitä tämmöisiä nykyteorioita, jotka kaikki ponnistaa niin kuin humanististen tieteiden pohjalta. Että tässä on niin kuin iso muutos tapahtunut tämän uusateismin kentällä tietyllä tapaa. Joo, nimenomaan. Ja tämä näkyy myös, tässä Brailin kirjassa, joka tosi on nimenomaan nyt syksyllä julkaistu. Että, tota, hän, ottaa siinä, hän nimittäin väittää, että tämä on osin syynä siihen, miksi paitsi usateistien parista, tai ainakin heidän niin seuraajoukonsa parista, ja, ja, ehkä vähän tämmöisten niin faniensa parista, on sitten – alettu kiinnostumaan kristillisestä uskosta. He ottavat esimerkkinä monia henkilöitä, mutta varmaan Jordan Peterson on se, se, kaikkein näkyvin henkilö, joka nimenomaan on sitten, no ensinnäkin nousi ehkä alun perin kuuluisuuteen sillä, että hän kritisoi nimenomaan tästä, tota, näistä humanistisista tieteistä lähteviä eri, eri, teorioita vaikutusta politiikkaan tai minkä näki olevan vaikutus politiikkaan. Varmaan se ensimmäinen niin viraalipätkä olisi niiltä ajoilta, kun – kun tota, hän vastusti sitä, että Kanadan valtio asettaisi jotenkin, äh, tekisi lain, joka velvoittaisi joitakin henkilöitä, olisiko virassa olevia henkilöitä, puhuttelemaan äh, äh, transseksuaalisia henkilöitä heidän valitsemillaan pronomineilla. Siis hän vastusti sitä valtion pakotusta, ei sitä, sitä että ihmiset yksityisesti päättäisivät, mitä he puhu. Ja, ja tämä on niin kuin varmaan niin kuin, ikään kuin kristallisoi sen, et, et, koska moni uusi ateisti oli, ää, tai ainakin siinä piirissä oli paljon henkilöitä, jotka vannoi nimenomaan tämmöisen niin absoluuttisen sananvapauden nimeen. Ja, ja tota, nyt kävi niin, että sitten tuli tahoja, jotka eivät olleet kristittyjä konservatiiveja, jotka uha, alkoivat uhata tätä sananvapautta eri, eri puolilta. Tässä niin tämä oli yksi jakolinja, mikä jakoi tämän ateistiliikkeen sitten moneen, moneen osaan. Mutta sitten Petersonin oli tämä, että siis tietenkin hän sattui myös olemaan hyvin kiinnostunut raamatusta. Ja monet tietää, jos ei tiedä, niin etsikää Petersonin YouTube-kanavaa, missä on niin miljoonia katselukertoja saanut nämä raamattuluennot. Joo. Tuosta Petersonista voisi sanoa senkin, että hän todella niin kun, se on jännä, että kun ennen vanhaan nämä uusateistit sanoo sen, että älkää lukeeko raamattua, älkää kuunnelko sitä, niin hänen viestinsä tuntuu olevan päinvastainen, että etsikää nyt sieltä raamatusta elämänohjeita ja viisauksia tähän päivään. Hän sieltä sitten tekee tämmöisiä aika psykologisia tulkintojakin. Ja varmaan jotkut kristityt voi olla vähän silleen, että mitä näistä nyt pitäisi ajatella, mutta tavallaan se pääpointti on kiinnostava se, että, että osoitetaan sinne raamattuun päin eikä siitä poispäin. Nimenomaan tämä, että se, vaikka Piitrosin tulkinnat olisi villejä niin, niin tota, ja osa niistä kyllä onkin, niin, niin tota, se on kontrasti siihen uusateismiin nähden on se, mikä nyt herättää sitten huomiota. Ja, ja nä, vaikuttaa siltä itse asiassa, että ainakin katsoo monia niitä videoiden kommenttikenttiä, niin on, siellä on yllättävän usein sellaisten henkilöiden kommentteja, jotka sanoo, että Peterson on saanut kiinnostumaan raamatusta uudelleen, ja mä käännyin kristityksi silloin ja silloin ja silloin, ja vaikuttaa siltä, että nämä on niinku ihan perinteisen näkemyksen kristittyä, että ne, nehän ne jungilaiset korostukset ei, ei ihan hirveästi ehkä kuitenkaan tartu. Hmm. Joo, ja mulla on tässä tämmöinen lainauskin Petersonilta, jonka mä oon itse vapaasti suomentanut. Hän sanoo näin. Ei ole kyse siitä, että raamattu on totta, on kyse siitä, että raamattu on edellytys totuuden esiin tulemiseen, mikä tekee siitä paljon enemmän toden kuin tosi. Se on kokonaan toisenlainen tosi. Ajattelen, että tämä ei ole ainoastaan kirjaimellisesti näin, vaan myös faktuaalisesti. Se ei voi olla mitenkään muuten. Se on ainoa tapa ratkaista havaitsemisen ongelma. No, lainaus on vähän monimutkainen ja monitulkintainen, mutta pääpointti varmaan siinä, että että tavallaan me on nykykulttuurissa menetetty semmoinen merkitys ja mielekkyys kokonaan ja tarvitaan semmoista jotain niin kuin vielä enemmän totta kuin tosi, johon niin kuin kaikki, kaikki kiinnitetään ja, ja raamattut voi tarjota semmoisen, kohdan. Ja niin kuin Peterson on niin kuin tämmöisiä näkökulmia tuonut esiin raikkaalla tavalla, mitä, mikä on ihan uutta tavallaan tässä keskusteluilmapiirissä meidän keskellämme. Kyllä, kyllä. Ja, ja, ja sen lisäksi, että siis Petersonin lisäksi on olemassa monia muitakin, mikä siis on tärkeää että tämmöisessä kirjassa, jos haluaa tämmöistä ilmiötä kartuttaa, on tuoda esiin muitakin, jotta tässä niin syntyisi toki tosiaan niin yhtä datapistettä useampia ää, pisteitä, joista voisi jotain trendiä päätellä. Hän, hän tuo sieltä esiin tietenkin, tota, saattaa olla tuttu tämmöinen kuin joku Tom Holland, joka kirjoitti jokunen vuosi takaperin semmoisen kirjan kuin Dominion, missähän siis niin kuin pitkän, pitkän kirjan verran – analysoi sitä, kuinka kristillinen usko on itse synnyttänyt länsimaat ja kaikki ne liikkeet jopa, jotka niin kuin, eivät mitenkään varsinaisesti liity äh, kristinuskoon, niin että, et ne ponnistaa ennen kaikkea kristinuskon äh, etiikasta tai kristinuskon vaikuttamasta etiikasta. Hän on yhden kuuluisa esimerkki on Me Too liike jonka hän sanoi, että olisi antiikin luomassa ollut täysin naurettava, mutta että se on ainoastaan mahdollinen sellaisessa kulttuurissa, joka allekirjoittaa sukupuolten Tasa-arvoisuuden, tätä ei esiinny hänen sitä, niin kuin muualla kuin äh, kristillisen uskon läpitunkemissa kulttuureissa. Öö, toinen voisi olla tämä toimittaja Douglas Murray, joka, joka tota, nimittää itsensä muun mm. muassa kristityksi ateistiksi. Ja, ja vähän tuntuu jälleen olevan niin tämmöinen, miten sitä sa sanoisi, niin kuin, todella innoton ateisti, <laughs> ja, joka ehkä vaan toivoisi, että voisi uskoa kristi kristilliseen uskoon, mutta ei vaan niin kuin, saa sitä jostain syystä. Ja ylipäätään tämä kenttä on vähän sillä kääntynyt, että jos 20 vuotta sitten ateistiset evoluutioprofessorit vastusti kristiuskoa, niin nyt sitten kun on tullut nämä sukupuolikysymykset ja muut, niin saatetaankin huomata, että nämä ateistiset evoluutioprofessorit on samalla puolella puolustamassa esimerkiksi tätä kahden sukupuolen olemassaoloa tai muuta. Että, että niin jännää, jännää muutosta tässä, jossa vihollisista onkin tullut liittolaisia ja näin poispäin. Nimenomaan. Ja, ja tuota, se, se, mikä tässä nyt kristillisestä näkökulmasta on tietenkin kiinnostavaa, se, että onko tuollainen, niin kuin tämä Braillin kirjan otsikko väittää, the surprising rebirth of belief in God, eli että joku oikeasti alkaa uskomaan. Ja tämä nyt on se, äh, tota, mistä nyt voisi itsekin olla niin kuin varovaisen toiveikas. Siis Braille ottaa muutaman esimerkin tämmöistä julkisesta niin julkisista intellektuellista Hän on tämmöinen kuin James Orr, joka on Cambridge-yliopistossa tämmöinen teologi, joka on kääntynyt aikuisiällä. Ja toinen on vaikkapa Herkule Poirot, en osaa lausua ranskaa, joten sanon sen näin, näyttelijä David Suhe, joka myös on kääntynyt, kääntynyt kristityksiä. Ja tota, hän sanoi myös tämän hänen oman podcastinsa, jota hän veti 15 vuotta, Unbelievable-ohjelma, joka ihan hyvä kannattaa, mutta YouTubesta tse, sekin tsekata, niin että moni, moni hänen niin kuin, kuuntelijansa lähettää palautetta sillä idealla, että hän on joko ollut jossain kristillisessä yhteisössä joskus, tai on ollut vain nimellisesti kristitty, tai ollut ateisti, ja on nimenomaan tämän ohjelman kautta sitten saanut rakennuspalikoita, ja moni on kääntynyt, ja toiset on sitten hilkulla kääntymiseen. Eli mun tämä on, on niin rohkaisevaa ja iloinen uutinen kristityille. Että siis, etenkin, itse asiassa objektiivisesti ottaen kaikille, mutta kristityt ainakin iloitsevat siitä näkyvästi. Koska se kertoo että siitä että lähetystyö ei ole turhaa eikä länsimaat ole mitenkään immuuneja kristillisen sanomalla. No onko tätä ilmiötä nähtävillä Suomessa millään tasolla? Tässä pitää varmaan sillä mielessä olla varovainen, että ihmiset, no ihmisiä lokeroidaan muutenkin, niin ehkä mekin nyt mennään ja lokeroidaan sitten joka tapauksessa. Mun mielestä on. Eli tota, jos aloittaa tästä niin kuin, ateistipäädystä, joka on kääntynyt vähän suosiollisemmaksi kristillistä uskoa kohtaan, niin Ivan Puopolo toimittaa varmaan terveiset vaan Ivanin YouTube-kanavalle. Ehkä me kutsutaan joskus sut tännekin, niin yritetään ainakin. hän on mun selkeä esimerkki siitä. Ja nimenomaan näistä dynamiikoista käsin, että sananvapaus on hänelle se iso arvo. Ja nyt vaikuttaa siltä, että hän, huomaa, on huomannut ainakin, että vaikka nyt oikeudenkään yhteydessä, että ei näkyään ole ainakaan sieltä taholta nyt se suurin sananvapauden vihollinen ole olemassa. Ehkä voisi muuten sitten sit vois mainita joitakin ihan selkeitä käännynnäisiä. Tuomas Enbuske vaikuttaisi olevan aivan selkeä käännynnäinen, eli reilu kymmenen vuotta sitten muistan nähneen niin hänet skeptikkolehden kannessa olisiko ollut, mutta nyt hän viittaa säännöllisesti käyvänsä kirkossa messuissa, eri, eri kirkoissa, niin, Tähän on erittäin niin kuin, hieno kehitys ja todella to, siunattua tietysti Tuomakselle itselle, Että itse on henkilökohtaisesti todella iloinen ollut tästä, tästä kehityksestä, johon minulla ei ole osaa aika arpaa, vaan tämä on osa tätä ilmiötä jostain syystä. Ja, tota, ehkä Jonas Konstig voisi olla toinen tämmöinen, joka on niin punkkariksi aikanaan asennut, joka oli uskontokriittinen, mutta nyt on niin kuin, herrasmies, joka ammentaa kristillisestä perinteestä. Et, tota, kyllä näitä tapauksia mun mielestä, on. Onko tuleeko sulla mieleen vielä jotain muuta? No ei ehkä ihan suoraan. Tota, sitten on jonkun verran tämmöisiä, jotka kirjoittaa aika myötämielisesti kristiuskoon liittyvistä teemoista, vaikka ovat ehkä itse eivät tunnusta olevan, olevansa kristittyä. Tulee mieleen vaikka joku Jari Äänruut, joka perheettä puolustaa, jopa syntymättömien lasten elämää puolustaa, vaikka mä en tiedä yhtään, mikä hänen sieluntilansa sille on, eikä tässä siihen tarvitse mennä, mutta, mutta niin tämmöisiä Tällaista ilmiötä on, on, on ehkä olemassa. Naisia tässä listassa nyt ei ehkä kauheasti ole, mutta tähän voi sanoa, että eipä niissä uusrateisteissäkään kauheasti ollut naisia. Se oli aika miehinen liikehdintä. Ja, – ja tota, Kyllä jo ainakin aluksi niin, se joo. oli niinku miesten vetämä liike. – Mutta heilläkin sitten, naisten puolella on aika paljon ollut kääntymisiä taas sitten näistä he, uushenkisyydestä kristiuskoon tässä. Joitakin ihan merkittäviäkin tämmöisiä somevaikuttajia, jotka ehkä vähän sitten ei ole niin julkisuuden henkilöitä, mutta kuitenkin sellaisia, joilla on, saattaa olla isot seuraajamäärät omissa profiileissaan. Joo, sen muistaakseni Yle ja Hesarikin on noteerannut tämän tämmöisen ilmiön vähän kauhistellen, se, että nimenomaan konservatiiviseen kristilliseen uskoon on, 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 käännetty näistä piireistä. Ja se on tietenkin jälleen tervetullut ilmiö, todella, todella hyvä, että tämmöistä tapahtuu. Ja, ja tota, se, mikä haluaisin vielä, vielä nostaa – Nostaa tuota, ää, esille tuosta, on, on tämä idea siitä, että siis apologia, uskon puolustus on nimenomaan, hän mainitsi sen yhden väitöskirjan, jossa Suomikin oli jossain aineistossa mukana, en ole sitä selannut, mutta ihan niin kuin mainintana voisi olla kiinnostavaa, että apologia näyttää olevan roolissa, kun aikuiset kääntyvät ää, kristilliseen uskoon, siis ei-kristityt kääntyvät kristityksi, niin niin, niin se on ihan mielenkiintoinen itselleen ainakin jatkoperehtymisen kohde. Tämä on todella rohkaisevaa tietysti, eikä ainoa niin tutkimus, mistä on kuullut, että tämmöistä on, mutta että se niin kun, myös, myös niin kun niille, meidän kanavan seuraajillekin varmaan on tämmönen, niin lohduttava ja hyvä, että ei jälleen tehdä turhaa työtä, vaan että tällä on oikeasti vaikutusta, mikä ei vaan näy tietenkään isoissa medioissa, koska tämä on ehkä sen verran pientä ja myöskään ei, heidän niin tutkassa muutenkaan liiku. Mm. Niin, mikä siinä apologiassa on se, mikä erityisesti sitten toimii? Vaikea sanoa. Ehkä siinäkin on toisaalta myös se, ää, uusaten vanavedessä varmaan apologia oli jonkin verran miesvaltaista. Se on niin kuin myönnettävä, vaikka se erikseen sitä pyri olemaan. Mutta mut se käytännössä kuitenkin oli sitä. Ja, ja se olisi varmaan lisätutkimisen paikka, mikä siinä on niin kuin, niin kuin vetoavaa. Mutta nyt esimerkiksi eilen juuri taisi tulla niin kuin uutisiin, Tutkimusta Hanna Salomäki oli tehnyt tämmöistä tutkimusta suomalaisista nuorista miehistä tai ylipäänsä, ylipäänsä suomalaisista ja havainnut, että nimenomaan nuoret miehet on, on niin kuin, äh, kristillisille arvoille ja uskomuksille suosiollisempia Ja menneisyydessä ollaan havaittu, että muutama vuosi takaperia, he uskovat myös Jumalaan niin kuin muita ikäluokkia enemmän, mikä on mielenkiintoista. Ja jälleen, erittäin kiinnostava kysymys oli, että onko Suomessa ollut apologialla jokin merkitys näillä. En ole vielä törmännyt tämmöiseen tutkimukseen, mutta haluaisin törmätä. No niin, tässä meille jää tulevinkin jaksoihin pohdittavaa ja, ja kiinnostavia kehityskulkuja siis on tiedossa niin maailmalla kuin Suomessa tässä kristiuskon suhteen. Tässä oli tämä meidän jakso. Ottakaa kanava seurantaa ja tykätkää ja kommentoikaa ja antakaa arvioita myös siellä podcast-sovelluksissa ja muissa, mistä kuuntelette, että saadaan tälle näkyvyyttä ja jakakaa. Kiitos tästä jaksosta.